Meidän arki on hyvin monipuolista ja merkityksellistä. Päivät koostuvat usein ruoan jakamisesta, tiskauksesta, roskien viennistä sekä petauksesta. Lisäksi tuen ja avustan asukkaita esimerkiksi ruokailussa ja aamutoimissa itsenäisesti sekä lähihoitajan kanssa. Päivään kuuluvat myös ulkoilu ja erilaisten aktiviteettien ohjaus. Parasta meidän ammatissa on vaihtelevat päivät, asukkaat sekä heiltä saatu kiitos ja palaute. Itsenäinen työskentely antaa mahdollisuuden vaikuttaa omaan työpäivään. Teemme tiivistä yhteistyötä muun hoitohenkilökunnan kanssa. Palkitsevinta on tunne siitä, kun olet luonut luottamuksellisen hoitosuhteen hoidettavaan. Hoiva-avustajilla on valtava merkitys asukkaiden elämässä ja työyhteisössä. He tekevät arjesta sujuvan sekä myös viihtyisän. He ovat tärkeä osa meitä. Meidän työ on monipuolista ja ihmisläheistä. Koulutus on lyhyt ja jatko-opiskelumahdollisuudet ovat hyvät. Tervetuloa alalle!